mä olin kyllä aika innoissa, niin musta tuntui, että oli paras Kaurismäki pitkään aikaan. Mutta siis pitkään aikaan yhtä kuin, että mä en ollut mitenkään Toivon tuolla puolella, mikä oli edellinen, niin se ei ehkä kolahtanut muhun kauheasti. Enkä mä muista, että Afrikaan olisi ollut mulle mikään lemppari elokuva. Et koin, että tässä oli semmoista paluuta juurille hyvällä tavalla. Kuten ehkä siinä elokuva esittelyssäkin sanottiin, ja on tullut esiin muuallakin, että tämä on Kaurismäen työläistrilogian 4. osa. Mä olin jotenkin paikantavinani koko elokuvan keston ajan semmoista jotain tiettyä rentoutta siinä kaikessa. Se tuntuu, ymmärtääkseni itse asiassa, siis Kaurismäkihän puhui jäämänsä eläkkeelle sen Toivon tuolla puolen elokuvan jälkeen, ja sitten ilmeisesti on aika jotenkin semmoinen, ehkä tämä on sitten, voi nähdä omiani, mutta semmoista tiettyä ehkä niin kuin rentoutta ja semmoista niin kuin paineettomuutta on siinä. Ja just semmoista tavallaan Kaurismäki, bravuuri, kavalkadi, ikään kuin koko elokuva. Kaurismäen elokuvissa on aina ollut aika mun mielestä yksinkertainen, jopa vähän naivi juoni. Tässä se on mun mielestä jopa niin kuin entistäkin naivimpi. Voisi jopa sanoa, että se juonihan on tosi ehkä aika lapsellinenkin, tai silleen, että siinä on vakavia juttuja, toki sellainen detalji, jota itse asiassa ei ole mun mielestä aikaisemmin ihan hirveästi ollut, tai en ainakaan muista, niin on se, että tämä Raksalla työskentelevä Holappa, joka on siis tämä Jussi Vatasen esittämä henkilö, toinen päähenkilö, niin hän on alkoholisoitunut ja se on niinku yksi tällainen tarinajuoni, joskaan se ei mun mielestä mitenkään kauhean realistisella tavalla siinä mitenkään ratkea tai muuta vastaavaa tämä alkoholismi, mutta teemana toki nousee ihan kiinnostavalla tavalla siinä esiin. Alma Pöysti esittää toista päähahmoa. Hän antaa puhelinnumeronsa tälle Vatasen esittämälle Holapalle ja tosiasia sitten puhelinnumero katoaa ja pari ei niin tahdo oikein löytää toisiaan. Ja sitten oikeastaan tämä sama kuvio vähän niin kuin toistuu siinä sitten erinäisten edesottamusten jälkeen. Siinä on jotain, mä aloin siinä jotenkin tapahtumien mittaan kokemaan semmoisia tunteita, mitä mä en yleensä ole mielestäni Kaurismäen leffoissa kokenut. Mulle tuli tämmöistä adjektiivia, ei varmaan koskaan liitetty Kaurismäkeen, mutta niin kuin surrealistinen niin kuin tunne siitä, miten ne tavallaan elokuva niin kuin juonellaan piti nämä kaksi hahmoa toisistaan erillään, siihen, koska siihen tuli semmoista unenomaista niin kuin ikään kuin vastaanpainamista koko ajan. Tämä asia ei onnistu, tämä helkkarin yksinkertainen asia ei vaan saamari onnistu. Ja siitä tuli joku semmoinen omintuinen, ehkä vähän niin kuin vinksahtanut paine niin kuin mulle siihen katsomiskokemukseen, siis joka teki sille niin kuin ilman muuta hyvää. Että se just niin kuin toi siihen semmoisen, sinänsä niin kuin sanoit, niin aika naivinkin juoneen semmoista jännitettä, mitä se, en mä tiedä niin kuin kaipasko se sitä, mutta ainakin se toimi mun mielestä siinä erityisen hyvin. Joo, tosiaan pitää sanoa, että vaikka sanoinkin, että juoni on naivi ja jopa lapsellinen, niin se ei tarkoita sitä, etteikö se toimisi. Se on nimenomaan, että tuntuu, että Kaurismäen elokuvat tämäkin pelaa ihan täysin eri avuilla kuin sillä, että sitä seurattaisi sitä tarinaa silleen jotain suuria käänteitä odottaen. Se on aika alusta asti selvää, miten se todennäköisesti tulee päättymään. Tärkeintä ei ole se, että mitä vaan miten on näissä ehkä monissa muissakin Uuden Aallon elokuvissa. Mutta tuosta surrealismista, mun mielestä se on kiinnostava havainto, eikä ollenkaan kaukaa haettu. Mulle tässä ehkä Kaurismäen surrealismi liittyy myös paljon niihin miljöisiin, missä liikutaan. Elokuva on kuvattu Helsingissä, Vallilassa aika paljon, mutta myös näillä muilla helsinkiläisillä alueilla. Siinä on ainakin Merihaan rakennustyömaata ja tuossa Hakaniemen rakennustyömaata, sitä yhä rakentaa sitä hotellia ja muuta. Ehkä eräänlainen niin kuin sivujuonne siinä elokuvassa on täällä niin kuin Helsinki,
muuttuva Helsinki ja varmaan nyt tällä Kaurismäen näkökulmasta ennen kaikkea katoava Helsinki. Mutta tota, mikä tuo semmoisen oman fiiliksen siihen, mutta ehkä yleensäkin Kaurismäen elokuvissa aina se miljöö on, se on niinku tunnistettava niille, jotka sen tunnistaa, mutta se on aika häivytetty. Ei ole maamerkkejä yleensä kauheasti tai muuta. Et ne on aika klaustrofobisiakin välillä ne kaupunkikuvat. Mun mielestä tässä oli ehkä erityisen klaustrofobisia miljöitä. Jollain tapaa ne rakennustyömaatkin oli semmoisia, että ne ei ollut yhtään sellaisella tavalla vaikka avoimia, kun vaikka Miesvailla menneisyyttä elokuvassa, missä oltiin, niin siellä tällaisessa vähän niin kuin tämmöisessä, ei nyt ketossa, mutta sellaisessa, missä nyt näitä asunnottomia niin kuin on, niin siinä oltiin merenrannassa ja näin, mutta tässä oli tässä koko ajan semmoisia sulkeutuneita ympäristöjä, mikä oli musta ihan kiinnostavaa, en tiedä missä määrin se on myös vaan niin kuin teknistä. Mutta jollain tapaa tämä miljöö ehkä tuntui myös surrealistiselta. Se kaupunki on jollain tapaa aika unenomainen just siksi. Ehkä se liittyy siihen, että ne paikat on puoliksi tuttuja ja sitten kun ne freimataan sellaisella tavalla, että sen tuttuuden niin kuin huomaa, mutta että ne kuitenkin liittyy toisiinsa vähän omituisilla tota leikkauksilla ja kulman takaa paljastuukin joku sellainen paikka, mikä se ei kuulusti yliin paljastuu, vähän niin kuin tällaisia, niin tuottaa siihen sellaista unenomaisuutta. Mikä se taas ehkä tuo mieleen sen surrealismin tässä? Joo, ja nyt kun sanot, niin mä uskon, että se tilantunto on itse asiassa täysin niin kuin tota harkittua ja niin kuin johdonmukaista, koska tässä mä liitän sen kahteen asiaan. Ensinnäkin siihen, että radiosta silloin kun sieltä ei tule musiikkia, niin sieltä tulee niin kuin sotaraportointia, sotauutisointia. Siellä niin kuin toimittajat latelee Ukrainan sodan viimeisimpiä käänteitä. Se ikään kuin, niin kuin ulkomaailma ikään kuin vähän silleen, niin kuin sulkee nämä hahmot silleen ahdistavalla tavalla sisäänsä ja sitten pitää aina vaihtaa kanavaa, ettei ole liikaa ahdistaa. Ja sitten toinen elementti, tässä elokuvassa nähdään pitkä, siis koko biisin mittainen kohtaus, kun Maustetytöt laulaa tai esittää kappaleensa, jonka nimen mä nyt unohdan, mutta siinä joka tapauksessa sinähän lauletaan, että hautausmaassakin on niin kuin aidat, tai jotenkin näin. Joo. Ja sehän niin kuin Blink, saman tien kun puhuit tuosta tilavaikutelmista, niin mä yhdistin sen tähän näin. Nyt tätä vasten olisi jotenkin vaikea uskoa, että se olisi mitään muuta kuin hyvin tarkkaan harkittua se tilatunto niissä kohtauksissa. Mulla vähän ehkä se sotauutisoinnin mukaan ottaminen sellaisella tavalla tökki myös, että se jollain tapaa tuntuu, että se on niin ajankohtaista kuitenkin edelleen, mutta sit, koska tuo elokuva on kuvattu varmaan sen sodan alkuaikoina tavallaan, että siinä on vähän semmoinen fiilis, että se elokuva oltaisiin tehty joka tapauksessa ja varmaan kaikki on ollut suht valmista ja sitten todellisuus alkaa tunkeutumaan ikään kuin tämän taiteilijan ja tämän taiteen tekemisen ikään kuin kuplaan ja vaikuttaa siihen ja sitten se on otettu ikään kuin mukaan ja reagoitu tietyllä tapaa johonkin ajankohtaiseen asiaan ja otettu sen mukaan. Niin joku sellainen vähän fiilis siitä, että se ei ole niin kuin huono juttu sinänsä, ja se on varmaan oma filosofisempi kysymys, että missä määrin siinä, kun jossain prosessissa tehdään teosta, niin kuinka paljon se ulkomaailma ja niin kuin ne asia, kuinka tavallaan kuplassa sitä tehdään, kuinka paljon jotkut asiat, jotka siinä kohtaa on pinnalla maailmassa, niin ikään kuin tunkeutuu sinne prosessiin. Mutta tässä, kun se ei ollut vain niin kuin yksi viittaus, vaan se oli niin kuin voimakkaasti otettu mukaan, niin se tuntui jotenkin vähän sellaiselta tyylirikolta tietyllä tapaa siinä elokuvassa ja sellaiselta, että siinä on niin kuin, ehkä olisi sitten kuitenkin ollut hyvä olla vähän enemmän filtteriä siinä asiassa ja niin kuin vähäisempikin viittaus olisi riittänyt. Toki tuosta nyt heti tuli sellainen fiilis, että tämä asia painaa elokuvan työryhmää ja se on täysin perusteltua ja ok, että sinänsä vähän hankala asia myös kritisoida, mutta ymmärrän sun pointin oikein hyvin ja on vähän samalla linjoilla. Munkin piti tehdä se elokuva aikana vähän niin kuin tietoinen päätös, että okei, tässä ei nyt olla ikään kuin, että tämä sotauutisointi ei yritä olla millään tavalla tai asemoida tätä elokuvaa, siis onko helpompaa vihollista kuin sota? Siis niin kuin, no, niin kuin taiteilijalle tai kellekään muullekaan on niin kuin helppo vastustaa,
mä ajattelin, että okei, mä katson tätä niin, että tämä sota niin kuin motiivi ikään kuin enemmänkin auttaa meitä ymmärtämään näiden niin kuin päähenkilöiden jonkunlaista tunnemaisemaa ja sitä niin kuin maailmaa, jossa ne elää, eikä se ole millään tavalla niin kuin yritä olla mitenkään niin kuin kurantti, vaikka kannanotto niin kuin yhteiskunnallisiin asioihin tai tähän sotaan. On ilmiselvää, että sota on huono asia. Toi on hyvä pointti, ja tosta itse asiassa toi ihan yhdistyy myös vähän just tähän katoavaan Helsinkiin ja muuttuvaan Helsinkiin, niin ehkä tässä myös sitten vaan laajemmin muuttuvaan Eurooppaan ja ehkä jonkinlaiseen niin kuin, tai muuttuneeseen Eurooppaan sillä tavalla, että tuossa sodassa kuitenkin puhuttiin niin paljon sellaisella tavalla, miten se ikään kuin jollain tapaa vavisutti isoja perustuksia. Tämä Helsingin muuttuminen ja Euroopan myllertyminen ja näin, niin on tavallaan yksi puoli jonkunlaista muutosta, mitä tuossa leffassa niin kuin osaltaan kuvataan. Mutta siihen liittyy myös semmoista tiettyä niin kuin valoisampaa eteenpäin katsomista myös, ihan jo siinä, että niin kuin nyt tavallaan näyttelijäkaarti on nyt niin kuin vaihtunut nuoremmaksi ja Kaurismäki ikään kuin jatkaa niin kuin omien asioittensa tekemistä nyt uusilla näyttelijöillä. Mä olin näkevinä niin kuin Alma Pöystissä mulla kesti aika pitkään, että mä en nähnyt tavallaan niin kuin Kati Outisen kasvoja heti Alma Pöystin kasvojen takana siinä. Mä niin kuin jotenkin mun mieli automaattisesti niin kuin, jotenkin projisoi Outisen kasvot siihen ja ikään kuin mä kuulin niitä repliikkejä Outisen sanomina ja näin poispäin. Ja siitä kesti niin kuin tosiaan hetki päästä, koska se näyttelytyyli on totta kai niin samanlainen silleen Kaurismäen leffasta toiseen. Ja mä voisin kuvitella, että Outina olisi nimenomaan niin kuin näytellyt tätä, josta olisi tehty 30 vuotta sitten tämä elokuva, niin olisi ollut varmaankin tässä toisessa pääroolissa. Sitten toinen, just ikään kuin tuommoinen vähän niin kuin suohdun antaminen eteenpäin, niin liittyy just tähän mainittuun Maustetyttöihin. Mä en ole mikään heidän suurin musiikkinsa tai sen jotenkin konseptin niin kuin ystävä, mutta tuossa leffassa ja siinä kohtauksessa niin se toimi kyllä aivan loistavasti, se nimenomainen biisi ja se koko kohtaus.